Hyvää päivää teille kaikille. Täällä taas Vesku 10 ja tänään me olemme tekemässä vlogia kautta My Day tai tämmöstä. No okei, mä teen tästä kuvaan kahden päivän jutut. Ja kello on tällä hetkellä 8.30. Me olemme kohta lähtemässä vesipuistoon. Vesipuistoon, kyllä, se on kuulemma Aasian paras vesipuisto täällä, joka sijaitsee täällä Balilla Kudassa. Niin me lähdetään sinne ihan just. Joo. Ja mä otan sinne GoPron mukaan, että mä yritän teille sieltä kuvaa pätkää ja tälleen näin. Et mä sain just eilen tämmösen monkey bodyn. Tai tämmösen. Ai ai, tää on ihan näppärä, koska mä voin vaan laittaa se vaikka tohon pöydälle vaan tälleen näin. Ja tälle. Ja sitten tätä pystyy säätää ihan miten vaan. Tälle hauskasti. Mä näytän teille kohta minkälainen tää. Joo, mut mä menen vaihtaa vaatteet, niin lähetään. Eli siis tommonen. Kyllä pitäis tietää monkey body. Kattokaa mun kaunista kasvumaalausta. En lait. Aurinkokasvumaalaus. No siellä vähän pilviä. Joo, eli me ollaan just menossa semmoiseen trampoliini juttuun ja mä otan mun GoPron siihen mukaan, että te näette sitten mun näkökulmasta, että miltä se näyttää. Mennään siis semmoseen trampoliin juttuun, että me just äsken käytiin semmosessa isossa liuvussa, tai no, isossa ja isossa, semmosessa liuvussa. Ai, nyt me lähdetään sinne trampoliinille. Talk to me about a problem I can't even control. Get offended by a tweet that I ain't even condone. Take my keys so you can leave me in a piece of my home. I don't really give a fuck, homie, just leave me alone. Talk to me about a problem I can't even control. Get offended by a tweet that I ain't even condone. Take my keys so you can leave me in a piece of my home. I don't really give a fuck, homie, just leave me alone. Lost in space, ain't got insurance, I'm solo. I'm my shorty, bout to throw my ass at Tony like Romo. Your vision's only kimono. I don't think we in the same league. I ball like Bowen, but it's time I gotta break free. Take a break too fast, when I get that back, I'ma get that back like, oh my God. All I wanna do is move forward, run it all back like, no, I'm lost. I shouldn't listen to people who tell me I'm nothing, but I'm a millennial. I ain't afraid of subliminals, but I think I've been on a different road. I think I'm one of a kind, but I'm seeing too many get stuck in a desk job. Becoming a part of a desktop, paving the way to the next job. I know it's all an illusion, the next thing you know you'll be moving to Prescott. Thinking you're into the best job, but they just got you in a headlock. You about as bad as me, can't take no safe route. No other way out, block me if you stay down. I've been running shit, I treat this like a race now. Stay in your safe house, show me how it play out. Talk to me about a problem I can't even control. Get offended by a tweet that I ain't even control. Take my keys so you can leave me in a piece of my home. I don't really give a fuck, homie, just leave me alone. Talk to me about a problem I can't even control. Get offended by a tweet that I ain't even control. Take my keys so you can leave me in a piece of my home. Joo, eli mä olin vielä äsken, mä kävin tommosessa hyppyjutussa vielä ihan äsken niinku uusintana. Ja mä opin siinä tupla voltiin. Mun isi otti sen puhelimella pätkään, niin mä yritän saada sen tähän näin, että tosta näette tai näitte, jos mä onnit, tai jos se kuvas sen, toivottavasti kuvas, niin mä en oo ihan varma, että. Ja mä opin backerin tossa tommosella semmosella heskalla. Joo. Backi on siis meidän mielestä kaikkein helpoin. Sit voltti. Tuplaväkki ja ehkä hankali tuplavoltti. Ja muita temppuja mä en oikein tosta tiedä, mutta katsotaan mitä me täällä vielä tehdään. Huomenta. Päivä 2. Kello on 7.52. Ja mä eilen unohdin kuvata.
se vesipuiston jälkeen, mutta ei siinä mitään ihmeellisempää. Joo, otin. Me vaan käytiin tuossa meidän ravintolassa, tuossa hotelliravintolassa. Ja sitten mä luin kirjaa ja menin nukkumaan, ettei siinä oikein. Ja sit puhuin mun yhden kaverin kanssa videopuhelu. Mutta on mulla tässä muuta. Me lähdetään tänään. Minne me lähdetään? Upudiin. Me ollaan siellä koko päivä vissi. Ai ai. Vähän vähistä, kun ainakin autit. I don't really give a fuck, homie, just leave me alone. I kill myself and resurrected as a demon. I'm slitting all your throats because I'm jealous of you breathing. Went to see the principal because of trouble that I be in. But I can barely see him, he know I can never beat him. So I'm running while he chasing me. I'm flying with a broomstick. He slapped me on the ass like what the fuck you gonna do. So, kahvitapuja ja niistä tulee sit kahvia sitten te. En mä tiedä mitä tässä tehdään, mutta noista tulee sit kahvia. Ah, se jauhetaan ja sit niistä tulee kahvia. Nyt me maistetaan joitain kahveja teitä, kun me ollaan jossain kahvipaikassa. Niin me maistetaan näitä kahvia ja tämmösiä. Joo, me ollaan tällä hetkellä täällä vesiputouksella. Tää on semihieno kyllä näyttää. Ja sit tuolla ylhäällä on semmonen keinu tuolla kohtaa, mut sitä ei näy. Ja tossakin on keinu. Mut tää on ihan siisti mesta, me ei mennä vaan tonne uimaan. Että secretaries cause I'm stupid like fuck I'm following this leprechaun to rainbows gun up to his head give me a go so I can. Oltiin äsken tuolla oli semmosia pieniä kauppoja tai semmosia ja sitten me tultiin tämmöseen kahvijuttuun tuolla tässä on mun siskon ja tässä on mun, me otettiin tämmöset suklaapiirtelöt. Mitkä? Suklaapiirtelöt. Ja sit me ostettiin ukulelepuoliks. Tai silleen, että kun me saadaan käyttää sitä. Joo. Tommonen. Ehkä joskus voisin tehdä. No en mä tiedä videota tuosta. Hei lähe, en mä niin hyvä soittaja kuitenkaan. Mutta juu, kellohan on siis tällä hetkellä 17.39. Ja mä lähden taas juomaan tätä näin tästä näin. 3 tonnia maksaa vessalla. Joo, eli me tultiin syömään tämmöseen kalaravintolaan. Kellohan on siis jotain 8:15. Ja mun pitää puhua nyt vähän kovemmin, koska tuolla taustalla kuuluu musiikit ja mä en halua copyrightia. Ja sit tossa on meri vieressä. Ja siitäkin kuuluu ääntä. Ja niin. Mun ei oikein tehnyt mieli mitään, niin mä otin vaan spagettia. Jotain spagettia vaan. Ja aika huono valotus. No ehkä näin on parempi. Ja no on tää päivä ollut ihan kiva ja tälleen näin. Pitää vaan katsoa, että ne asut tohon mereen. Joo, mutta joo, enää tämän jälkeen mennään huoneelle ja ei mennä siellä varmaan tehdä mitään. Mä lopetan tämän videon ja tälleen näin ja nyt muuten tulee pitkälle. Oi, pidemmälle kuin normaalisti nyt lähiaikoin mitä on tullut. En silti kastunut.